Hyvää päivää, nyt on oikeinpäin tää kamera. Ottanut muutaman klipin aina olla väärinpäin. Joo, ollaan Turussa tosiaan Logomolla menossa Cheekin keikalta, tuolla porukka jo hiukan ja rynnitään eturiviin ja mä otan videoa sieltä varmaan, laitan omalle kanavalle ja linkki tulee tonne alas. Ja me varmaan nähtäillään. Liikaa väkeä. Poikki. Tää on erittäin mukavaa, kun on lämmin takki. Polveja. Tuti, mitä? Täällä on hiukan kylmä. Kuin niin? Tää ja jääty. No niin, tuli hätällä valo. Tää ja jäätyy tossa. Toi. Yritän näyttää niinku, kun näkyy peilikuvan. Ei. Mitä kello on? Tässä on 25 minuuttia suurin piirtein ennen kuin keikka alkaa. Ei koveta oikein. No milloin se keikka alkaa? Mä tiedän. No tässä on kuitenkin jonkun aikaa ennen kuin keikka alkaa ja ovet aukeaa puolen tunnin päästä suurin piirtein ja aikaa jäätyy. Bye bye. 10 minuuttia tää on tajunnut laittaa hupun päähän. Kello on 6 ja me ruvetaan pääsee sisälle ja täällä on jumalattomasti porukkaa. Kaikki opetti kaikki. No, toi ei näkyy. Mut siis täällä on ihan jumalattomasti porukkaa. Mä otan videon tosiaan keikalta ja varmaan kuvia ja... Kato kameraa! Joo, mut joo. Jonski sanoi jotain. Moi. Ensin tyttää lahjakuoreen. Mo. Hello, nyt ollaan menossa sisälle. Kello on varmaan 5 yli tää. Ei nyt mennyt ihan ajalleen. Ota se niin nuukaa. Ei, no menemme ohi. Ja ei voi tulla. Ei voi tulla. Me ollaan ovilla. Mä en tiedä kuvaako tää mua. Joo, me ollaan ovilla ja toinen... Joku selvästi nukkunut täällä. Me päästään sisään. Siinä tuli pimeet, kun me päästiin sisään. Joo, täällä on jotakin pimeä ja... Tai siis ulos tuli pimeä ja me päästiin sisään ja... Vietiin... Takit naulakkoon ja nyt me lähdetään etsiin vessaan. Taas jonotetaan. Itekin vois ottaa.
keikkaohja silleen ja oli hyvä meininki ja tälleen ja me puretaan fiiliksi kohta paremmin. Seuraava. Hämmennys. Meidän pitäisi saada takit tuolta. Mission Impossible. Ohoi, mahtava keikka tosiaan ja silleen, että tästä lähdetään Safkan kautta himaan päin. Tai nyt aina varmaan syö. Ei. Mäkkilakko on paras ja silleen. Mutta tosiaan joo, mahtava keikka. Kannatti lähteä. Huomenna ei oo ääntä. Huomenna ei oo ääntä. Viikonlopussa tulee mahtava meidän viettää kaverin synttäreitä. Tosiaan hyvällä porukalla. Ite nukun. Joo, ja huomenna pitäis lähteä saliin. Jalkaparat. Mut toi... Mikä jalaa? No joo. Ei jalaa. Ne. Ei jalaa. Joo, mutta tosiaan jos tykkäsit toi videosta, niin paina peukkuu ylös. Jos et tykännyt, niin älä paina peukkuu ylös, mutta älä paina sitä alaskaan. Mut toi... Tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää. Meille tulee tosiaan pääasiassa pelivideoja, mutta näitä vlogejakin tulee ehkä joskus jonkun verran kai. Mut tosiaan mä laitan tosta keikalta linkit tohon kuvaukseen ja siellä on muitakin samalla kanavalla muitakin keikkavideoja mitä mä olen ottanut. Ja se on seuraava video moro.